Ho ho ho, se on pääsukarhu, ja tämä on The Hunter joulukalenteri. Tänään on toinen päivä, joten avataan toinen luukku. Tää on jätänyt tää Rocky Mountain Elk paikalleen. Fleen. Ei siltä näytä. Ihmettelee vaan, mä oon tässä sen edessä. What the fuck are you looking at? Sain hyvän idean. What the hell?